on se. Hei ja hyvää perjantai-iltaa taas teille kaikille ja tervetuloa viettämään Tuokio kanssamme ja videoiden parissa. Ja vauhdikkaasti aloitettiin. Tosi ryminällä mentiin. Mä en kyllä käsitä, että miten se pystyi se pyörä jäämään itsekseen noin kauheasti hurraamaan. Sillä oli prätkä, joka ei suostunut kuolemaan. Ei, sillä oli eläimellistä käyttäytymistä ja tosi ryminällä niin, että... Varmaan riittää eläimellistä käyttäytymistä jatkossa. Saattaa olla. Saattaa olla, mutta hyvin inhimillisestä asiasta lähdetään liikkeelle. Nimittäin katsotaan, mitä hyötyä tai haittaa voi olla vatsasto. Iso, jotka kannattaa pieni. Tällä hetkellä vetää. Vedetään sisään, vatsa sisään, rinta ja uloksi ja meno. Kaikkia muita hyväkuntoisia. Joo. Kädet alle. Huomattiin jekku. Joo, se oli aika meininki. Ja toistaan väsyttiin niin kovaa, mutta joku oli päättänyt, että siitä tulee varmastikin sitten pianista. Unelias Liberace. Joo. Hei, ja sitten Penaja Keksi on... Vesku ja Pena on Vesku. Keksinyt meille jotain kivaa. Kameraan päin, kameraan. Hei vaan! No hei! Olet näköjään ostanut videot. Ostin videon, vaan en osaa sitä käyttää. Eikö siellä takapaneelissa ole merkattuna, kuinka sitä käytetään? Täällä lukee vaan video out, siis video ulos. Ahaa! Ja homma jatkuu, ja se jatkuu niin, että katsotaan Kalevi Puttosen video tuolta Mäntsälästä, ja tässä sanotaan, että harvinainen kulkuneuvo, niin että tehdään siitä nyt sitten vähän tunnetumpi. Aha. Tämä on joku liitovarjon tyylinen kyllä. Homma. No, mutta sitten siellä on joku... potkurin vielä tuolla selässä. Ai sillä selässä? Niin on! On pikkusen harvinaisen jo. Saa nähdä lähteekö tuo tuosta ylös. Lähtee. Ja millähän sitä ohjata? En tiedä. Hyvin lähtee. Alas se tulee kans. En kyllä. No varmaan ei sen sinne jää, mutta että millä tyylillä, niin saa nähdä näytetäänkö se. No nyt hyvin se lentää. Onkohan siinä ihan tota noin niin... Joku moottori, sillä oli selässä. Tarvitaankohan tuon lentolupakin? En tiedä, mutta kyllä vähän taitoa tarvitaan ainakin. Mutta tosi tyylikkäästi. Hienosti tuli. Joo. Se oli Kalevi Puttosen taidonnäytö, jossa nyt itse siinä sitten oli tämä henkilö, joka täällä liiteli. Äkkiä patentti vaan. Ja myymään. Joo, ja terveisiä Harjoille ja kiitoksia tästä videon pätkästä. Sitten lapset on saanut jotain uusia leikkikaluja tai... Tai jotain. Niin. Aina jotain ja jotain, mutta leikkikalusta tässä nyt kuitenkin on kyse. Ajoitus. Ei se kukkokaan käskiä laula. Aina kysytään, että muistatko ensimmäisen suunnelmasi, mutta niin. Ei ole ikinä kukaan kysynyt, että muistatko, kun mä ekan kerran opetellut kunnolla pistin. Niin. Yrittäkääpä lähteä siinä miettimään nyt, että milloin se on tapahtunut ja oliko se yhtä lystikästä. Ei tarvitse kaikilla kuitenkaan videot silloin pyöriä. Mutta Tanne oli siitä onnellinen poika, että se on nyt sitten ikuistettu. Ikuisiksi ajoiksi muuten. Tää tulee varmasti. Kolmosen uusi tänään. 30 vuoden kuluttua. No se oli viitsi se. Hei, mutta sitten mennään Albertvilleen, nimittäin tässä seuraava video tulee vähemmän julkisuudessa olleesta Albertvillen olympialajista. Ja kyseessä on kanoottisyöksy. Tämä... Mitä se sitten lienee? En tiedä. Tämä tulee Palokasta, eli terveisiä vaan Palokkaa Janne Laiholle. Ja enpähän nyt usko, että tämä nyt ihan Albertvillestä tulee, mutta katsotaan, että mistä. Täällä. Tähän olikin ihmeellinen kanootti, kun tämä ei ollutkaan vesillä. Ja nyt mentiin. Täällä menee koko porukka sinne. On kyllä aika vauhdikkaan näköistä tuolla. Kanootilla alamäkeä. Kyllä on meininki. Hyviä se menee. Kannustus on kovaa, kuten kuvasta huomaa. Suomi! Sieltä tulee. Tosi lujaa se menee. Tuommoisi aika hauska. Mutta se tähän on väärän näköinen suunta nyt. Kaikki hyppää niin kuin tulee metsä eteen. Hyvä Suomi! Kannustusjoukotkin on ollut paikalla. Hyvä Suomi ja
Ja kunnianosoitukset Janne Laiholle ja kumppaneille sinne Palokkaan, jonnekä minäkin tästä pikkuhiljaa kohta siirrän luuni. Aivan. Nimittäin on aika päätellä tätä iltaa taas ja toivottaa teille hyvää illan jatkoa. Meillä on vielä potpuri jäljellä. On potpuri ja sitten on tietenkin vielä Puotila Jukka. Niin. Ja heidän myötään sitten toivotetaan tosissaankin oikein kivaa kevättä ja me nähdään sitten 2 viikon päästä. Niinpäs nähdäänkin. Niin nähdäänkin. Ei muuta kuin ciao. Heidän.